Huomenta. Nyt on lauantai-aamu. Olen tässä lähdössä töihin. Ajattelin kuvata tästä päivästä sellaisen päiväkoiratarhalla videon. Meitä on tänään 2 töissä tuolla ja päivän ohjelmaan kuuluu muun muassa yksi safari. Katsotaan mitä päivästä tulee. Tervetuloa mukaan! Nyt on täällä töissä. Päivähän alkaa aina sillä, että annetaan koirille vähän tuommoista lihasoppaa, että ne sais nestettä siitä. Niin 50 koiraa tosiaan olisi nyt juotettavana. Niin tässä hetki menee nyt. Ole hyvä. Nyt on soppakierros tehty ja seuraavaksi mennään itse aamukahville ja katsotaan mitä sen jälkeen keksitään. Täällä on nyt joku 20 astetta pakkasta ja näyttäisi tuleva aurinkoinen päivä, niin mikäs tässä ulkotöissä ollessa. Nyt on mätetty 140 säkkiä nappulaa, eli yhteensä jotain 2100 kiloa, niin pieni aamujumppa siinä. Päivittäisiin hommiin kuuluu myös häkkien siivoaminen. Olennainen osa on koirien kanssa seurustelu ja heidän paijaaminen. Varsinkin noin nuoret koirat oppis sitten vähän tätä käsittelyä ja ihmisten kanssa olemista, niin niistä tulisi vähän kesyympiä. Ei ollenkaan ikävä puoli tässä työssä tämä. Osa koirista tällä tarhalla on nimetty eri teemojen mukaan ja tässä esimerkiksi on Jedi eli Star Wars teema ja Jedillä on veli Solo. Osa pentueista on taas nimetty kirjaimen mukaan ja tämä tässä esimerkiksi on Ranta ja rannalla on sisko Routa tuolla muutaman häkin päässä. Meillä on täällä tarhalla 98 Alaskan huskia, mutta sitten meillä on myös 2 Siperian huskia, Raisa ja Ronja. He on vähän arempia tapauksia, mutta aika uteliaita onneksi, että uskaltaa tulla ja kuitenkin haistelemaan ja lähtevät aina innokkaasti safarille.
Nyt on siivottu häkit ja seuraavaksi on oma ruokatauon vuoro ja sitten pitääkin alkaa jo valmistautumaan päivän safariin ja asiakkaiden tuloon. Safari on ohi, meni ihan hyvin. Mulla tosin tästä kamerasta hajosi yksi kiinnike. Niin en saanut paljon kuvattua, mutta jotain kuitenkin. Nyt on hiihtolomaviikot menossa, niin jotain moottorikelkkakuskeja oli, jotka ei väistänyt meitä, mutta onneksi koirat ei säikkynyt sen enempää. Ruokittiin tosiaan koirat tuossa äsken myös ja alkaa kello olla jo sen verran, että olisi kotiin lähdön aika. Niin huomenna koirilla on vapaapäivä ja minulla myös. Niin Mutta kiva, jos pidit videosta ja laitahan peukkua sille. Näitä tulee kyllä lisää varmaankin myöhemmin. Käyhän katsomassa YouTubessa myös semmonen kuin Eräurpo, niin tuo minun työkaveri Ville tekee myös tällaisia retkeilyaiheisia videoita ja onpa tehnyt myös koiratarha-videon